Mun nimi on Lauri Bragge, toimin STM Infralla kehitystoimistopäällikkönä. STM Infra on maa- ja pohjarakentamisen ammattilainen ja toimintaa pääkaupunkiseudulla ja lähikunnissa. Meidän erityisosaamista on erityisesti haastavammat kohteet. Kohteet, mikä vaatii louhintaa, massanvaihtoa, paalutusta, pontitusta, missä on useita eri työvaiheita. Novatronin yhteistyö alkoi 3D-ohjelmiston hankinnalla vuonna 2019. Ja nyt meillä on käytössä ohjelmia jo 3 lisenssiä. Keväällä uuteen kaivinkoneeseen on tulossa myös Novatronin 3D-koneohjausjärjestelmä. No, aikaisemmin tarjouslaskenta perustui käytännössä paperikuviin. Massat, määrät laskettiin paperikuvista viivottimella ja laskimella. Haasteena niissä oli se, että massalaskennan tarkkuus ja virheet niin oli liian. No, 3D-ohjelman käyttöönotto oli ihan käänteentekevä niin tarjouslaskentaa kuin myöhemmin työmaille. Eri työvaiheiden visualisointi mahdollistui huomattavasti helpommin. Massojen tarkistukset onnistuu napinpainalluksella ja se tieto tarjouslaskennasta työmaille välittyy huomattavasti tarkemmin ja helpommin. 3D-ohjelma maksoi itsensä takaisin ensimmäisessä projektissa. Yhteistyö Novatronin kanssa on toiminut saumattomasti. Me ollaan saatu kaikki tarvittava koulutus ja tuki ohjelmistolle ja sen käytölle. Ja nyt ollaan päästy jo siihen vaiheeseen, että voidaan kehittää omia prosesseja ja jopa antaa pieniä kehitysvinkkejä. Suurin hyöty 3D-ohjelmasta on ollut massalaskennan oikeellisuuden varmistaminen, mikä on mahdollistanut kilpailukykyisten tarjousten tekemisen. Sama malli on käytettävissä niin tarjouslaskennassa kuin työmailla toteutusvaiheessa. Voin lämpimästi suositella Novatronia ja 3D-ohjelmistoa. Ammattilaisten kanssa on helppo toimia.